Moi! Ylläslevi on aikaa nyt muutama viikko. Lähdetäänpä pikkusen katsoa tekniikkavinkkejä tonne munkaan, millä voitaisiin vähän parantaa sitä perinteisen tekniikkaa Ylläsleviä ajatellen. Tuu mukaan. Ylläsleviä ajatellen perinteisen tekniikassa kuntoilijalle ehkä tärkein etenemismuoto on vuorohiihto. Vuorohiihdossa tärkeää etenemisen kannalta on se, että voimantuotto kohdistuu eteenpäin, eli mun tapauksessa nyt siis tuonne etuviistoon. Ja potkun jälkeen, kun lähdetään liukumaan, kehon koko paino on liukuvalla suksella tässä tapauksessa. Ja vastakkainen käsi ja vastakkainen jalka tekee työtä. Seuraavaksi käymme läpi yksipotkuisen hiihtotekniikan. Yksipotkuinen hiihtotekniikka on todella hyvä etenemismuoto tasaisilla hiihtoosuuksilla ja ihan hieman loivaan ylämäkeen. Yksipotkuisessa hiihtotekniikassa käsien voimantuotto on hieman samanlainen kuin tasatyönnössä. Eli kädet tulee pikkusen tuohon etuviistoon ja mielellään kyynärpää siten, että se on tuossa siteen linjan kanssa samalla. Ja voimantuotto lähtee siten, toinen jalka potkaisee vauhtia ja käsillä työnnetään. Seuraavaksi sitten erittäin helppoihin maastokohtiin, kuten muun muassa loivaan alamäkeen ja miksei tasaiselle johonkin ylämäkiinkin. Myös kuntoille hyvä etenemismuoto, jossa jalat saa pikkasen levätä. Ihan on tasatyönnön tekniikka. Ja mikä tasatyönnön tekniikassa on tärkeää, on se, että sauvojen paikka on suunnilleen tuossa siteen kohdalla. Ihan hivenen nyrkkejä aukaistaan hartian levyiseen asentoon ja seuraavaksi kädet lukitaan yhteen asentoon. Eli tästä kun työntö lähtee, niin käsivarret ei periaatteessa liiku ollenkaan, vaan kaikki lähtee vatsalihaksesta, selkälihaksesta ja pakarasta. Tasatyönnössä on hyvä myös huomioida selän oikeanlainen asento. Ja tällä tarkoitan sitä, että ei pidetä sellaista akuankkamaista peppu pitkälle asentoa, jolloin alaselkään muodostuu kunnon kaari. Tärkeää on työntövaiheessa pitää pakara tiukkana, keskivartalo, kore tiukkana, ja kun lähdetään työntämään, niin mielellään enemmänkin työntää sitä lantiota ihan hivenen eteenpäin. Eli työntö lähti sitten tästä. Ylläslevi sisältää muutamia hieman kovavauhtisia laskuja. Ja mä tiedän, että kuntoilija toisinaan hieman pelottaa se kiihtyvä vauhti ja vauhdin hurma. Mihin alamäen laskussa kannattaisi kiinnittää huomiota, on se, että kun asetetaan ladulle, niin hyvä on paino olla molemmilla jaloilla tasapuolisesti. Sen jälkeen lasketaan kyynärvarret reilusti tuohon polvien päälle ja otetaan tämmönen kunnon laskuasento. Ylämäessä erittäin usein käytetty tekniikka on haarakävely tai haarajuoksu. Ja mihin siinä kannattaa kiinnittää huomiota? Eli tärkein asia, jolloin suksen saa toimimaan,
optimaalisesti alla, on kiinnittää huomiota siihen, että haarajuoksussa paino tulee suoraan vartalon alle. Eli aina kun juostaan, niin se voiman suuntaus on siihen alle. Tällöin saadaan kaikista parhaiten hyödynnettyä se suksen pito, mitä useimmilla kuntoilijoilla kisan aikana on.